naisten liikuntakeskuksessa on hyvää tyttöfiilistä. Mulle kun toinen koti. Siellä on ihan oma tunnelmansa. Semmoinen aika täydellinen kombinaatio, vähän kaikkea. Kyllähän niitä liikkeitä voi tehdä kotonakin, mutta eihän siitä mitään tule. Se on paikka, joka pitää kokea silleen, että sä itse kävelet sinne sisälle. Siellä tulee sellainen niin hyvä fiilis. Sen jälkeen sulla on niinku sellainen fiilis, että sä pystyt vallottamaan maailman. Semmoinen ihminen, joka ei välttämättä ole aikaisemmin liikkunut, mä näen siitä semmoisen, että nyt se hoksasi, että tää oli se juttu. Se löysi sen oman jutun tai oman liikkeen tai ihan mitä tahansa. Mutta se jostain se sai sen twistin, niin se yleensä näkyy. Se, kun ylittää itsensä, kun tekee jotain, mihin ei uskonut pystyvänsä. En muista, että mä olisin niinku ikinä kokenut, että mulla olisi ollut niin voittajafiilis. Maailman paras fiilis. Se jälkeinen fiilis. Niin onnellinen, että mä en voi lopettaa hymyilemästä, mun hampaat kuivuu.